Juoks mä nää molemmat? Juot. Mikä se oli? En mä tiedä, ei sillä ollut mitään. Onneksi olkaa. Menis kaikki hyvin? Tuli vähän kiirettä ja mennyt syntyä autoon, mutta... Kiia. Hanna. Otan sen ihan varma, että se oli peura. Sanoin, ettei se mikään muukaan voinut olla. Sun täytyy ymmärtää, että mä ajattelin vaan suojaa. Mä meidän. Kulta mä en aio valehdella. Herranjumala, mitä kohtaa sä tässä tajuu? Sun pitäisi olla oikein mielisyyden ammattilainen. Näin viimeinen unta, että se kuoli. Jokainen ei minusta toiminut samalla tavalla. Sä oot enkeli. Sä et saa olla sen naisen kanssa enää ikinä missään tekemisessä. Älä koske mun. Irti! Se jätkä oli ihan Timon lähellä.